Ja nyt meillä on viimeinen, tämä on tervetulleeksi Tapio Heikkilä, joka tulee ympäristöministeriöstä, hän on ympäristöneuvos. Ja hän on myöskin hyvä valokuvaaja ja rakastaa valokuvaamista. Ole hyvä, Tapio Heikkilä. Antaa näkökulmaa. Selvästi kuuluu puhe. Hyvää. Hyvää iltapäivää, arvoisat maatiaiset. Ja kiitoksia paljon tästä kutsusta saapua tänne kohottavaan 30-vuotistilaisuuteen. Nämä on siis Tapio Heikkilä, työskentelen ympäristöministeriössä ympäristöneuvoksena ja vastaan siellä maisemansuojeluasioista, arvokkaat maisema-alueet, perinnetietoisia tämmöistä niin kuin näitä käsitteitä, joiden kanssa työskentelen ja kansainvälisellä tasolla eurooppalainen maisemayleissopimus kuuluu mun niin kuin rooteliin. Taustakoulutukseltana on biologi, mutta sitten mä oon aikuisella väitellyt taideteollisessa korkeakoulussa valokuvan tutkimuksesta islannin maisemateoria oli aihe ja kysymykset, että millä tavalla valokuvaa voidaan seurata kulttuurimaisemassa tapahtuvia muutoksia. Voisin todeta vielä maatiaiden ärrystä sen verran, että mun mielestä maatiainen tekee äärimmäisen tärkeää työtä maatiaislajikkeiden, alkuperäiskarjarosvien ja muiden kanssa, että semmoista luonnon ja kulttuurin yhteistyötä rinnakkaista tarkastelua, jolloin muuta tarvitaan Suomen yhteiskunnassa ja Suomessa, että se on äärimmäisen arvokasta työtä, mitä maatiainen järjestelmä tekee. Mäkin olen silloin tällä aina ollut jäsen ja tulee mieleen runsaan 20 vuoden takaa, että maatiainen lehdessä oli sellainen kuumottava kirjoitus aiheesta, kuinka paimentunut laatikoira tukee tämmöistä maatiaisasiaa ja geneettistä koiraperintöä ja muuta. Ja meidän perheelle sitten vähän kuluttua tuli paimentunut laatikoira, joka on astunut koirien taivaaseen kauan aikaa sitten, mutta Kirsti Liijalle muista, kun tämä henkilö, joka kirjoitti sen äärimmäisen innostuneen lapinkoira-artikkelin, joka teki vaikutuksen siihen. No, mennään takaisin tähän mun aiheeseen, ja kuten mä sanoin, niin mä oon valokuvien kanssa työskennellyt ja muuta tapaa havainnollistaa näitä mun esityksiä omilla valokuvilla, mutta tässä alkuvaiheessa mä oon pikkusen nyt laajentanut tätä otsikkoa, että se alkuperäisotsikko oli perinnebiotooppis, mikä luonnon monimuotoisuus. Mä haluaisin ottaa tämän kulttuurisen monimuotoisuuden tähän asian ja ikään kuin tämmöisen taidehistoriallisen alkujohdannon ottaa tähän teemaan. Ja mä oon nynsinyt internetin ihmemaailmassa sitten semmoisia kuvia taideteoksista ja revoluutiot sun muut. Ne ei ole nyt välttämättä niin hienoja, mutta uskon, että ne käytetään tämmöisenä havaintovälineenä ihan hyvin. Tässä mun esityksessä avainkäsitteet on perinnebiotooppi. Perinnebiotooppi, mitä varmasti kaikki tiedätte, se on perinteisten maankäyttötapojen muotoilmia luontotyyppejä. Siis ei peltoja, jotka on muokattuja, vaan niittyjä, hakamaita, metsälaitumia ja muita, että ketoja, nummia. Eli millä tavalla karjatalous on vaikuttanut meidän luontoympäristöön. Sitten toinen avainkäsite on biodiversiteetti, eli luonnon monimuotoisuus. Teidän biotoopit, ihmisen siis luontoon vaikuttamat luontotyypit, ne on monimuotoisimpia luontotyyppejä, mitä näitä löytyy. Eli alkuperäinen luonto on olemassa tietysti,
mutta sitten tämä niin kuin ihmisen vaikutus rikastuttaa luontoa, ja se on niin yksi perusasia tässä taustalla. Mutta mennään nyt tähän juttuun sitten, ja mä oon tutkiskellut arkistojen arkeita, yrittänyt löytää maailman vanhimman perinnebiotooppikuvan, ja toistaiseksi mä oon päätynyt tähän. Jos jollekin tulee vanhempi mieleen, niin otan mielimmin vastaan. Tämä on vuodelta 549, tämä on Ravennasta, Pohjois-Italiasta, Sant Apollinare Basilikan kirkon kattosupolin mosaikki. Ja sen aikaisen taiteeseen tietysti tämä liittyy, että tämä on tämmöinen niin symbolinen ja vertauskuvallinen ja epäesittävä tämä taiteellinen näkemys. Mutta onhan tämä ihan selvästi perinnebiotooppi tässä. Vaikkakin tuossa keskellä oleva siinä on tietysti Ravennan ensimmäinen piispa, Pyhä Apollinaaris, ja nämä 6+6 lammasta siinä arkkipiispan jalkan juuressa on opetuslapset. Risti symboliseeraa Jeesusta, siellä ylhäällä näkyy Jumalan käsi, ja niin poispäin olla mollakin lampailla on hahmonsa. Ja siellä on Mooses ja Elias näkyy tuolla korkealla taivaalla. Mutta tuossa on selvästi tämmöistä, sanotaan agroforestry, tämmöistä maatalouden ja luonnonhoidon yhdistelmä tyyppistä hakamaa, tyyppistä kasvillisuutta. Siellä on lampaat laiduntaa, siellä on biodiversiteettiä, kasvillisuuden monimuotoisuutta, ja siellä näkyy kantoja kovasti, että sitä on avattu, että se pusikko on avautunut, niin että se on teoma laidunmaata. Eli siinä on, tämä on vanhin perinnebiotooppi, mikä nyt täytyy vähän lunta. Tämä on hupsahtanut väärää paikkaa tässä siirtovaiheessa. Mennään kuitenkin sillä tavalla, että voidaan selviytyä tästä shokkijärjestyksestä, niin palataan takaisin tuohon Brittin kuvaan. No, tässä mennään sitten sieltä vuodesta 500-1000 vuotta eteenpäin. Peter Bruegel vanhemman 1560-luvulla maalaama teos, flamilainen taiteilija. Tämä on Karjalaamon paluu on taideteoksen nimi, ja se on osa semmoista kuukausisarjaa, jossa vuoden kerran eri vaihe on taltioitu. Sitten tämä on seuraavaan flaamilaiset Limburgin veljeksien työ, jossa olen valmistanut Ranskan kuninkaan veljelle rukouskirjan 1400-luvun alkupuoliskolla, ja siinä kuvattiin elämää Loirejoen laatussa. Ja mikäs muukaan täällä on kuin hakamaa, jossa sijat laiduntaa, ja siellä paimenet pitää laumaa kurissa ja antaa sikoja laiduntaa noita tammenterhoja. Eli siellä tammenterhoja tuolla. Ja nämä, niin kuin, oikeastaan nämä kuvat, mitä tässä on, niin esittää sitä ihmisen ja luonnon vuorovaikutuksessa suhdetta, ja mikä on tosi tärkeä meille niin kuin, yhteiskunnan ja muun kannalta, ja sitten myös niin kuin, luonnon monimuotoisuuden niin kuin, ymmärtämisen ja niiden arvojen niin kuin, ymmärtämistä, joka on mielestäni taas tilaa tässä pohjaa. Otetaan tämä Vittore Carpaccio 1510 tekemä teos, nuori ritari maisemassa, ja tämä on varhaisimpia koko vartalokuvia Euroopan maalaustaiteessa, ja mä näen sen itse tämmöisenä biodiversiteettimaalauksena, että siellä on luonnon monimuotoisuutta esillä hyvin tarkasti havainnoituna, joskin näin, että tässä taideteoksessa symbolisesti esittää monia asioita, siellä haukka ja pyyhky, hyvä ja pahan taistelu taivaalla tapahtuu, ja toi kärttä tuolla vasemmalla jalkojen juuressa, siinä on viittaus keisari ja niin poispäin. Sitten mennään nykyaikaan tämmöisen esittävän taiteen puolelle. Tämä on Théodore Rousseaun Fontainebleaun metsän reunassa vuodelta 1848. Tämä rupeaa olla tämmöinen realistinen maisemamaalaus, ja tämähän on selkeä perinnebiotooppi taas. Siinä on
lehmiä laiduntaa hakamaisessa, siinä on hakamaisessa metsässä ja siinä on tämmöinen vesistö, jossa karjaat käy juomassa ja niin poispäin. Ja sitten piti olla se Ferdinand von Brittin 1800-luvun puolivälissä oleva Nikola Aminolaita, mutta niin tässä nähdään tämmöistä perinteistä suomalaista, miten perinimaisemmat on meille syntynyt. Siinä lampaat laiduntaa takamalla, Aminolaisen talo näkyy siellä taustalla, ja kasvillisuudesta voidaan päätellä, että luontoa ja kasvillisuutta monin tavoin käytetään ja raivataan ja niin poispäin. Sitten mennään takaisin siihen kohtaan, mikä me hukattiin. Ja tässä on Fanny Kurbergilta 1877 rantaniitty jokimaisella Porvoosta. Tämä on Düsseldorfilaisten Saksa-koulukuntaa myöhäisoman kiikan tyyppisesti, mutta siinä nähdään rantaniittyä, kuinka todennäköisesti ruokoa, siis karjalle talvirehoa on kerätty tuosta rantaniityltä. Toinen Fanny Kurbergin teos on Kaski. 1970-luvulta, ja tässä on myös tämä, millä tavalla perinteinen maankäyttö on vaikuttanut maisemiin. Tässä on tuon Eero Järnepeltin näkemys heinäkuun päivä maisemin Pohjois-Savosta 1869. Tämä teema, että miten kaskea, miten ympäristön luonto on hyödynnetty. Lindholm 1872. Tämä on tämmöinen litografiakuvaus Laatokan järvestä, ja siinä nähdään toistetaan se aminolaisen teema, miten karja käyskentelee metsälaisuudella, mutta siellähän näkyy taustalla myös muuta kulttuurivaikutteista ympäristöä ihan oikealla takalla, siellä on peltoja ja taloja, ja sitten tämmöistä laidunmaista kuviota on tuossa lähellä. Parikin vuotta myöhemmin J.K. Inha kävi Laatokalla kanssa kuvaamassa. Tämä on näköala Riuttavuorelta Laatokalle, eli sama paikka kuin tuossa edellisessä. Voitte nähdä nuo saaret ja muut, niin samalla paikalla on käyty. Ja tässä näkyy tämä tuolla oikealla etualalla. Siellä on riukuaitaa ja selvästi laidunmaita, karjan laidunmaita ja niin poispäin, jotka on tuottanut tätä luonnon monimuotoisuutta ihmisen tarpeisiin, että se on tarpeen mukaan syntynyt tässä juttua ollut. Otetaan Järnepelti takaisin 1891 lehmisavu, ja tässä päästään näitä sivelemään maatiaisille tärkeitä asioita. Tässä on alkuperäiskarjaa, siinä on selvästi Lapin lehmän tyyppisiä ja Länsi-Suomen karjan tyyppisiä kyytön tyyppistä nautakarjaa. Tämä on lopullinen taideteos, siinä on pikkusen siistitty maaperää. Tässä on harjoitelma tähän samaan asiaan, se on robustiimpi tämmöinen kuvaus, mutta sama idea, jotta se jätetään sitten teki tämän lopullisen taideteoksen tuon erillisen kuvan. Ja siinä on tämmöinen laidunkarja lehmisavua, se on yksi tämmöinen kuvataiteen, suomalaisen kuvataiteen yksi semmoisia maisemakuvauksia, ikonisia tyyppejä, joka sitten on myöhemminkin toistunut. Tässä on Eino Häkisen 1937 ottama kuva Lehmisavu Varpaisjärviä. Kyllähän siinäkin nämä näyttäisi olevan maatiaiskarjaalita selvästi pyytön tyyppisiä lehmiä. Mennään tähän biodiversiteettipuoleen. Liityt ja kedot, niillä on kukkalaisto suurimmillaan, ja Eero Järnepelt maalasi 1922 Saimikedolla nimisen maalauksen. Ja tässä tämä hyvin taudiutu tämä kukkalaisto, ja hän halusi sitten tietysti aiheen tärkeyttä korostaa, että laittaisi ottaa vaimonsa Saimin tähän niitylle. Ja reunahuomautuksena on se, että tämä 20 vuotta aikaisemmin Claude Monetin tekemä niityllä maalaus on sanottu, että se on lähtökohta tähän esikuva tälle Järnepeltin Saimin kedolla maalaukselle. Perinnebiotontteja niittyjä. Meillä oli 100 vuotta sitten 1,6 miljoonaa hehtaaria tai tämmöistä. Enhän nopeasti vähentynyt. Mikä siinä on syynä? Tietysti pikaiset maankäyttömuutokset. Tässä on Vilho Ilmarin elokuvassa Noi kallis Suomenmaa 1940
Stilkuvasenan Seikonen ja Eino Kaipiainen. Eino Kaipainen, anteeksi, ja siinä nähdään, että millä tavalla pitää raivata luonnonsotaa käyttöön ja muuta, niin niittykuviot ja muut on jouduttu raivaamaan ja tellot sitten saataisiin enemmän sapukkaa porukalle. Ruotsi, mennään pikkusen naapurimaan puolelle. Me on, monilla meistä on sellaisia idyllisiä kuvia, että Ruotsissa on hienot niityt ja muut. Ja tuommoista. Tässä on 40-luvun kuva, missä Jesse Riklandissa on ollut esittää tota Hakamaata, Hagmark. Ja tota, se on aika tommonen rujon ja robustin näkymä tämä näkymä, mutta ihan hieno Hakamaa se on. Pysytään Ruotsissa vielä yhden tota, kuvaparin verran. Tässä on Tuure Hagman, ruotsalainen luontokuvaaja, on seurannut maiseman muutoksia Ruotsissa, millä tavalla perinne biotooppi on siellä muutaman viime vuosikymmenen aikana muuttunut. Tuossa on niin sama ilmiö, mikä meillä on tietysti, että kun karja häipyy niityltä, niin sitä alkaa uuteen kasvu. Ja tämä on tämmöinen Moorland Marker-niminen tota, kirja ja nettisivu löytyy, joka näitä kuvakarjaa on hyvin paljon siinä. Sitten mennään kotikutoisempiin hommiin. Tässä on mun visuaalinen maisemaseuranta hankkeesta pari kuvaparia niityltä. Tässä on tämä muutoksen havainnollistaminen. Tämä on tuolta Pirkanmaalta yksi niitty. Tämä oli arvioitu 90-luvulla arvokkaaksi hoidetuksi niityksi, mutta sitten se oli jäänyt tota, vaille hoitoa. Näette, että umpeen kasvu on alkanut siinä tällä niityllä. Mutta sitten 10 vuotta myöhemmin tilanne oli tämä, että sinne oli rakennettu tota, omakotitalo ja tavallaan se maaperän siemenpankki, mistä olisi voitu saada sitä tota, niittykasvillisuutta palautettua, niin se on niin kuin, nyt hautautunut tuonne nurmikon alle. Et tämän tapasta maankäytön muutosta syntyy, mutta se hoitokysymys on kuitenkin niityllä se ratkaiseva asia. Ja tässä on nyt Perna ja Malmvuodista 2001 otettu kuva ja sitten 15 vuotta myöhemmin tämä sama paikka on tämmöinen. Ja sehän perustuu siihen, että siellä jatkuvasti vaikuttaa tätä, että se avoimuus säilyy tällä paikalla ja niittykasvit voi kukoistaa siellä vapaasti. Zoomataan tämä Suomen ympäristökeskuksen pari vuotta sitten tekemään selvityksen uhanalaisista luontotyypeistä. Ja tässä on niin kuin eri tota, luontotyyppien teemoja ja mitä tummempi puna on, sitä uhanalaisempia ne on. Ja tuossa niin kuin näkyy toisen salin palkki, että perinnebiotoopit on sitä uhanalaisinta luontoa. Eli tämä kulttuurivaikutteinen luonto on uhanalaisinta luontoa niin kuin luontotyyppien osalta meillä Suomessa. Sitten tulee vähän tämmöistä niin kuin dataa. Käydään läpi tätä uudestaan, että näin mä oikeastaan totesinkin, että niityt ja kerrot ja perinnebiotoopit on uhanalaisista luontoa ja sitten tämä kunnostaminen ja tota, jatkuva hoito laisentamalla tai niittämillä on se edellytys. Ja tuossa niitä parametreja, että kuinka paljon oli niittyjä aikoinaan. Ja nyt tällä hetkellä meillä on tilanne se, että 30 000 hehtaaria on hoidon piirissä perinnebiotooppeja. Ja tämä on niin kuin suurin osa siitä määrästä on maatalouden ympäristökorvausjärjestelmän, niin kuin maatalouden ympäristötuen kautta on hoidon piirissä, että maa- ja metsätalousministeriöltä löytyy rahaa ja sitten on etsitty näitä kohteita maatiloilla ja tota, niin poispäin. Ja 30 000 hehtaaria on kohtuullinen tavoite, kun ajattelee, että jos viisi ei tavallaan tämmöistä koko systeemiä ole olemassa. Ympäristöministeriö on asettanut 60 000 hehtaaria hoitotavoitteita ja saada näin paljon perinnebiotooppia hoidettua. Ja se mittasuhdetta, ehkä siinä voi havainnollistaa, että Ruotsissa on tota, noin 500 000 hehtaaria, eli sanotaan nyt melkein parikin kertaa enemmän tota, niittyjä ja hakamaita hoidon piirissä. Tein nyt siihen sen syvemmin, että miksi tähän asiaan. Ja tuossa on pari faktaa siitä, että miten nämä tota, ympäristökorvaukset toimii maatiloilla. Tuo verran 450 ja 600 euroa hehtaari voi saada siihen hoidon tukemiseen, mutta myös yhdistykset, järjestöt voi saada tämmöistä tukea tämmöiseen tota, toimintaan. Esimerkiksi varsinaisesti on perinnemaisemman yhdistys tekee semmoista hoitotyötä omilla niityillään. No, mehän tarvitaan tietoa näistä perinnebiotooppiasioista ja tällä hetkellä on tilanne, että tänä vuonna ympäristöministeriö aloitti niin
inventointien tekemisen, selvitetään koko Suomen perimetilata. Sitten mä vedän sitä hanketta sitten. Nyt meillä on uusi hallitus Suomessa ja otetaan tämmöistä niin kuin, dataa, tietoa vähän siltä puolelta, koska nyt on mun mielestä on sinänsä niin kuin hallitusohjelman tasolla hyvin lupaava tilanne, että siinä on hallitusohjelmassa on todettu, että pyritään edistämään näitä asioita, että heikentyneitä elinympäristöjä yritetään parantaa ja saada lisää luonnonsuojelupuoleen ja siellä näitä inventointiasioita ja biodiversiteettikysymyksiä otetaan esille, että on hyvä ja se on toteutumassa myös. Maatalouspuolelta todetaan, että vahvistetaan luonnon monimuotoisuutta, siellä mainitaan perinnebiotoopit, alkuperäiset ja lajikkeet ja tämän tapasta. Ja Suomi on varmasti ensimmäinen valtio maailman historiassa, missä hallitusohjelmassa mainitaan sana perinnebiotooppi. Ja ihan tähän loppuun muutama tämmöinen kuvallinen havainto siitä, että mitä tarkoittaa perinnebiotooppien hoito. Tässä on yksityiseltä maatilalta tämmöinen rantaniitty. Että se on se perusasia, että kun maatalouden osana voidaan näitä niittyjä ja perinnebiotooppeja hoitaa, niin se on se paras systeemi. Mutta sitten myös tämmöistä niin kuin toisen tyyppistä, luonnonsuojelualueen tyyppistä hoitoa on olemassa. Tässä on Pirkkonummen Dovitsista. Metsähallitus on kunnostanut uuteen kasvamista perinmaisemaa. Ja tässä on rantaniityllä näette, siellä on tyyppejä laiduntamassa. Se on hyvin pieni kohde ollut ja se on isompi kohde, kun se on saatu paikallisen karjatilan kanssa yhteistyössä tehtyä se. ELY-keskus, eli elinkeino- ja liikenne-ympäristökeskus Liminanlahdella. Se oli alun perin semmoinen muutamien hehtaarien, 60 hehtaarin laikkuja parikymmentä vuotta sitten, mutta määrätietoisella hankkeella on saatu 600 hehtaaria tämmöistä yhtenäistä rantaniittyä. Tämä on ihan koko Euroopan mittakaavassa suurimpia yhtenäisiä niin rantalaitumia, että ne voidaan saada tehtyä jotakin myös. Tämä niin osoittaa sitä. Ja Someron häntällä niin sama homma. Siellä on paikallisten maanomistajan läheisten karjatiloja ja Metsähallituksen kanssa yhteistyönä on saatu hienosti hoidettua nämä häntällä nohtot ja siellä muun muassa pikkuapollo perhosta esiintyy ja muuta. Tämä viittaa siihen, että näitä inventointeja tehdään tänä vuonna. Ja sitten tämä tarkoittaa sitä, että maisemanhoito tarkoittaa työtä ja umpeen kasvaneiden perinnebiotooppien raivaaminen ja kunnostus on mahdollista. Tässä on Harjun perinnemaisematilaa. Hartolossa on tehnyt tämän tapaista hommaa. Oikeastaan tilan yksi tuotantomuoto on hoitaa perinnebiotooppia ja järjestää ihmisille ja retkiä ja muuta. Ja tämä viimeinen kuva tässä on kuva sitä kulttuurista ja maisemallista monimuotoisuutta, mitä näihin perinnemaisemiin liittyy. Ja se yhdistää tavallaan nämä luonnonsuojelun monimuotoisuuteen liittyvät asiat tämmöisen kulttuurisen tietoisuuteen ja oman kulttuuriperinnön kunnioittamiseen. Kiitos. Ja siellä on, nyt mä muistin Ulrikolta terveiset. Mä kirjoitin tuohon itse asiassa, että haluatte lukea perinnebiotooppeista. Tämä oli viime kesän Tieto Luonto-lehti, johon mä tein aika ison tämmöisen perinnebiotooppi-artikkelin. Sieltä löytyy lisätietoa, mutta sitten tulee muuta. Tässä oli tämä kansainvälinen ulottuvuus, kotimainen ulottuvuus. Mä olen Ulrikan kanssa tämmöisessä nuudissa kulttuurilaskauksessa Körbunditissa mukana, joka on 2 vuotta vanhempi kuin Maatiainen. Ja se on niin pohjoismainen kulttuurimaisema liitto ja kaikki, jotka ovat kiinnostuneet pohjoismaisen tason niin maisema kulttuuriperintö yhteistyöstä, niin on ilman muuta tervetulleita tähän organisaatioon. Ulrikalla on näitä Lummen lehtiä ja saatte häneltä, nouse seisoo vähän, niin ihmiset näkee. Et saatte tietoa Ulrikalta ja joka vuosi on fantastisen hieno niin kuin retki johonkin Pohjoismaahan. Tänä vuonna, ensi vuonna on Saaristomerelle Suomeen, mutta sitten kiertää Pohjoismaassa, edes Pohjoismaassa, että tervetuloa sinne. Mutta kiitos mun puolesta ja onnea pitkän ikään Maatiaiselle.